No, vanhemmat vei tuota noin niin futistreeneihin ja lätkätreeneihin ja kiinnostuin molemmista ja siinä sitten teini-ikäisenä niin valikoitu kuitenkin jalkapallo sitten ykköslajiksi, että jääkiekko sai jäädä sitten. Periksi antamaton ja ehkä semmonen taistelija sillä tavalla, että paikkaan niitä heikkouksia, niin sitten kovalla yrityksellä ja vääntämisellä ja yritän saada muut siihen mukaan syttymään siihen ympäriltä. No musiikki tulee soiteltua kitaraa ja lyömäsoittimia vähän ja sitten pleikkaria. Fortnitea tulee jauhettua aika raakasti nykyään. Laadukas, taitava ja kollektiivinen. No, tälle kaudelle henkilökohtainen tavoite on päästä kuntoutuksessa mahdollisimman paljon eteenpäin ja saada polvi taas siihen kuntoon, että ensi kaudella pystyisi edelleen jalkapalloa pelaamaan. No, vuosikausia on tullut kuunneltua The Offspringin Kids Aren't All Right, niin aika lailla aina ennen peliä kotona ennen kuin lähtee stadionille, niin se on semmoinen, mikä syyttää. Kahvi. Sali. Suolainen. Messi. Sisäsyrjä. Syöttö. Rokki.